fresh. Yeah, semi fresh. Gabby. Pikku Gabby. Täällä on kyllä uitu, kun tohon on rakennettu tosta portaat. Korkeustesti. Jop. 13 metriä. Meillä on tässä kesän tavoitteena hypätä tuo parikymmentä metriä kartsaa, niin... Nyt sitten suoraan hyppää 30 metriä. Saatiin Kasperilta, kumpulaisen Kasperilta, pikku vinkkejä täällä Kotkan suunnalla olisi louhos, mikä on suhteellisen läheltä meidän asuinaluetta, niin... Tultiin kattoo tätä louhosta ja sanoi, että täällä on 30 metrin kallio ja no... Kyllähän tuossa nyt varmaan 30 metriä on, mutta... Täällä ei ihan hirveästi tällaista normihyppypaikkoa jo, että on aika vitun korkeasta, jos haluaa loikata. Mutta otetaan tässä vähän lämmittelyloikkiin ja sit mentäs sinne päivän pääobstaakkelille, mikä on semmoinen nosturi tuolla Kotkan satamassa. Siinä on 15 metriä ja 18 metriä. Se olisi aika hyvää lämmittelyä siihen 20 metrin kartsaa. Me nyt päästä tuonne alas ja sit katsotaan sitä, jos täällä hyppimään pystyy edes ruveta. Tässä on aika hyvin näkyy suhteutettuun, että kuinka iso tää mesta on, kun kattoo Jeppeä ja sit kattoo muuta mesta. Tässä olisi ehkä mahdollinen hyppypaikka. Tässä on joku 3-4 metriä varmaan Gabby. No ei, siis toihan menee. Niin menee, mut... Tää tietysti sit kun se lopettaa... Nyt se on maassa. Sitten otetaan tiukaksi. Tässä on 12. Vähän yli 12 metriä. Joo. 12 metriä. Tää on kyllä aika raappi tää Gabby. Tää Gabby. Tuo pikku lisämausteen tähän. Tuo kaupallisyhteistyöstä on kautta. On muuten toteutettu kaupallisyhteistyöstä. Toihan näyttää ihan kirkkaalta, että kyllähän tonne voisi hypätä, jos kovaa ei ole, mutta me ajatellaan, että se on järkevä kumminkin käydä katsomassa, vaikka se näyttää siltä, että siellä ei olisi mitään, niin vaihdetaan GoProa. Hui saatana, kun on kylmä. Mikä näissä vitun louhoksissa on, kun nää on vitun kylmiä aina? Otettiin pikku lämmittelyhypyt ja tois idea mennä tonne. Joo. Snadi kuumottelu. Ei tää tuolta alhaalta taas näyttänyt yhtään pahalta, mutta tähän ylös kun tulee ja kattoo tätä Gabbyä. Tuolla näkyy monsterit, joillekin näkyy tossa, niin se antaa aika hyvin tuota kuvankulmaa, että kuinka iso tää Gabby on. Hyvä. Joo, joo. On kova! Wow! Mitä se menee heittämään? Vittu! Vitsi, mennään pitkälle! Ihan vittu hyvä! Siinä oli ihan rehti. Joo, lähtee seuraavalle spotille suoraan. Mitään turhaa paskan jauhamista. Siinä on seuraava spotti. Totta on jo korkee. Onhan se joo. Onhan se joo. Mietteitä ajatuksia. No, onhan se. Pahoittelut etukäteen, jos vähän tuulee. Ollaan kumminkin Kotkan satamassa. Tää luonnollisesti ottaa vähän tuulta alle, mut mennään hoitaa noin pakolliset mittaukset, niin saadaan oikeat korkeudet, kun 15 ja 18 metriä se sano YouTubes, että tää ois, niin tarkastetaan.
tää on korkee! Onko paha? On se aika paha. No on se kyllä vähän korkee. No minne se nyt meni? Missä se on? Jossain tuolla välillä. Ei vittu. Saat sä sitä ylös? Ei vittu, se on lo... Minä hyppään. Tehtiin sellainen sankarillin päätös, että käydään märkäpuvut päällä sukeltamassa toi. Tää on varmaan 15 jotkut hyvät hienot temput märkäpuvut päällä ja sit sen dataa kartsat ilman märkäpukuja, koska sehän on oikee ja luonnollista. Täällä on vähän vilpoin, kun on varmaan 15 lämmintä tuulee, niin man biurustyy. Tää on tsekattu veden syvyys ja se on aika sendää. Yeah, I'm watching the rise, and I wouldn't say I'm shocked cause I'm hardly surprised. This one's for the ride, this one's for who knew I make it, just needed some time. This one's for my wife, could have left 1,000 times just by my side. This one's for the grind, I knew. 20 metriä kartta. Tullaan 15 metriä. Täällä on ihan hyvä lyö varmaan kesäkäynnissä. Go! Siitä kesä käyntiin pikku paukulla. Tuolla olisi vielä toi 18 metrinen tynnyri, mut toi jääkylmä vesi ja tää ilma ja tää tuuli, niin se on aika iso tekijä rupee olemaan. Täriset tuolla helvetin nosturin päällä ja tiedät, toi vesi on sellaista 10 asteista. Niin voi olla, että se jää lämpöisemmälle keleille toi 18, mut kyllä se tullaan vielä nasauttaa. Nyt on vasta löyty kesä käyntiin tuolla 15 metrin kartsalla, niin laittakaa kanava tilaukseen. Tänä kesänä mennään vielä 20. Aina. Kiitti jos katoit.